Moikka vaan kaikki, tervetuloa kanavalle. Perussuomalaisten presidenttiehdokas Laura Huhtasaari olisi valle tarvittaessa valmis sulkemaan rajan Torniossa. En halua Ruotsista turvapaikanhakijoita tänne. Oikein. Perussuomalaisten presidenttiehdokas Laura Huhtasaari olisi valmis ottamaan rajatarkastuksen käyttöön Suomen ja Ruotsin rajalla. Jos sen yli alkaisi taas saapua maahan suuria määriä turvapaikanhakijoita, Huhtasaari vieraili sanomatalolla ISN vaalikrillissä. Ehkä se hetkeksi jäädytettäisiin, koska se on muutenkin nyt tällä hetkellä jäässä. Huhtasaari totesi pohjoismaisesta passivapaudesta politiikan toimittaja Timo Haapalalle. Pohjoismainen passivapaus on jo 1950-luvulta alkaen tarkoittanut samanlaista vapaata liikkuvuutta Suomen, Ruotsin, Norjan ja Tanskan välillä, mikä on toteutunut EU:n Schengen-alueella laajemmin 2000-luvulla. Historian ironia on siinä, että nyt yllättömän kunnianhimoinen Schengenin sopimus on ajanut vuosikymmenet hyvin toimineen pohjoismaisen passivapauden ongelmiin. Suomen ei tule hyväksyä pakollista taakanjakaumamekanismia maahanmuutossa. Schengen on aikansa elänyt. Schengen pitäisi lopettaa, Huhtasaari sanoi jo linjapuheessaan tultuaan valituksi puolueen presidenttiehdokkaaksi. Huhtasaari muistutti, että Pohjoismaista myös Tanskaa ja Ruotsin välillä ovat rajatarkastukset tälläkin hetkellä voimassa. En halua Ruotsista turvapaikanhakijoita tänne, joten joka tapauksessa meidän pitäisi pystyä se estämään. Jos sieltä tulee turvapaikanhakijoita, niin silloin me rajoitamme se samalla tavalla kuin Ruotsi rajoittaa Tanskasta, hän sanoi. 100% samaa mieltä.